liimavuutta tulee. Ei oo. Noniin, Game of Scoot. Game of Scoot, mun ja Ville Laulu. Mä voitin. Aloitetaan semmosella ku... Sanotaan 2 vippi cornerista. Ländi oli. Mitä vois vaikka vetää barstu vipin tosta yli? Ok, pyriks oli barstu vippi siis. Okei. Joo, se on sitten mun trikki. Hyvä yrityshän se oli. No mä vedän semmosen trikin kuin, että vedetään trippat pyriksä yli. Se on sen perus. Uudestaan se barstu vipin tosta yli. Okei. Ei barstu vippi uudestaan yli. Plää. Ui. Alkaa mun trikki. Tost ditsi yli tosta päältä tohon flatille satas, se satastuu. Okei. Fail! Sinne meni! Mä vedän tosta, mikä toi on? Ditsi. Ei ditsi, kun tosta Droppi. tohon dropin päälle satasen. Okei. Mun trikki on semmonen toi pyramidibox tossa. Niin vedän sen manuaalilla ja vippi ulos. Manuaali ja vippi ulos. Tosta. Tos noin viilee tohon päälle ja siitä sitten smittiin ja vippi ulos. Okei. Ei se sitten. My name is Anton. Sari Anton. Mä vedän ton mustan boksin FS Feeble ja siitä tupla tailori ulos. Ville. Mä vedän tossa on toi boksi tossa, niin mä vedän siihen frontiflippille 2 tai siis 360 ulos. Joo, eli siis se vetää frontti feeble 270-360 ulos. Oi. Joo, mun trikki hiili tästä elementtikäpistä yli. Iso, me ollaan tulevaisuus. Varmaan lapset varttuu virheistä, ja kokemus karttuu. Koota. Joo, eli Ville vetää 180 barsia näistä kakkosesta alas siitä normin satasta. Ei oo tatsi yhtään päällä. No niin, eli minun temppuni olisi nyt tänne trippat tosta pyriksen yli, jos menis nyt ländiin, koska nyt mua alkaa mennä niin paljon potuttaa. Mä voisin vetää tosta ditch, hei ku mä vedän tossa kun on toi ditchi tossa kakkosten vieressä, vedän sen ditchi yli kolmosta alas. Oi. Eli hiili downside tosta ditchistä.
Hänelle antaa nimiä. No niin, nyt vikan kerran ne trippat tosta Pyriksen yli. Mä kuva. Ai niin joo. Trippat puuliin tosta päältä tohon pohjille. Okei. Flip-slide tonne. Okei. Eli meidän noin sataset tosta ditsin päältä tohon flätille. Okei. Dropista alas, barspin 180. Melkein. Vikan kerran. Testaan nyt niitä trippoja tosta Pyriksen, jos nyt ei mene, niin sit luoja vai halua, että mä vedän niitä. Joten nyt testaa sitä trippoja tosta Pyriksen yli. Eli tää S on, jos mä ländän ja tää ei ländä, niin mä voitan. Hyvä. Nyt testaa. Lokkasit sä vai? Siis ostit sä laivalta? Missä ostit? Laivalta. Hakuri. Joo. Vittu tuollaista kulmasta. Okei. Ei se paha ollut. Vedän tuolta FS Feeble tossa, missä on reikävorra, mä vedän siitä FS Feeble, sit mä liuun sit hurrikanen 100 strippi ulos. Bang! Sano nyt. Toothpicks talli tohon ylimpään portaaseen. Tähän FS Feebleen kokonaan tää. Tästä tälleen. 100 strippi. Tupla vippi droppi tohon noin. Jonnekin tonne noin. Suolaatko? Hei, olen Anton. Minä en suolaa ihmisiä. Minä vedän tripla vipin pyramidin yli. Onko se? Okei. Ei jumalauta! Mä vedän tähän. Mikä tää on seinä? Wall ride. Ei se kauan siellä. Tällä ihmään tosta tähän veitsiin ja vippi. Ja takaisin pois täältä ihmään. Kyllä. Vittu, ei sun pitänyt ländää sitä. Moi. Moro moro, mun trikki on sitten trippat tästä päältä tohon flatille. Ei tuppa downside. Mistä? Flatilta. Okei. Voi jollain tapaa pois. Minun temppuni vippi tästä flatit tähän ditsin päälle. Okei. Homo. Sitten vielä yksi yritys. Let's see what happens. Se oli siinä. Se oli hyvä peli.